Halo? No terve, se on Jokisen Teppa täältä. Me Tuunajat-lehdestä, moi. Ei soittelenko huonoa hetkeä, ihan semmoisella kivalla asialla soitellaan. Joo. Ei ne oteta mihinkään pitkään. Päivää! Oletteko te uusi asukas vai oletteko muuttomies? Talo on siitä ihana, että on niin vanha. Muun muassa minä olen syntynyt aikana 40. Me suomalaiset olemme erityisiä. Eikös tämä ollut 80 alue? Te tiedätte, kun on tällainen johtotähti alla, niin Me tiedämme, että kuunteleminen ei ole hiljaisuutta. 3 lehteä ja maalaustilat siihen kaupan päälle. Se on Siellä yhteyttä. pesutuvassa on sitten 2 pesukonetta. Emme kiirehdi Ei ilmoita keskeyttämään, mihinkään pitkään. pikkasenkin liikaa tuota kaasupostia. sillä me todella Ihan lämpimiä ovat vielä. osaamme kuunnella. Viitoshuoneessa on joku ongelma. BookBeat. Mielelläni menisi sinne yksin. Maailman parhaille kuuntelijoille.